Seitsemännen luokan oppikirjan 14. luku. Yhdysvallat kasvaa suurvallaksi. Väliotsikko. Yhdysvaltain laajeneminen. Teollistuminen vaikutti voimakkaasti myös Yhdysvaltojen kehitykseen. Kun teollistuminen koneellisti maatalouden, Euroopan maaseudun väestö tarvitsi uutta elantoa. Vastaavasti myös kaupunkien teollisuustyöläiset kaipasivat parempia vaihtoehtoja teollisuuskaupunkien kurjuudelle ja raadannalle. Lisäksi huonoja satoja seuranneet nälänhädät ajoivat ihmisiä liikkeelle. Tunnetuimpana esimerkkinä Irlannin perunaruton vuoksi syntynyt nälänhätä vuosina 1845-52, joka tappoi 1 000 000 ihmistä ja sai 2 000 000 muuttamaan Yhdysvaltoihin. Euroopassa uusien maatilojen perustaminen oli lähes mahdotonta, mutta Pohjois-Amerikassa länteen levisi erämaa. Siirtolaisten myötä asutus levisikin nopeasti länteen, jonne perustettiin maatiloja ja karjatiloja. Tästä seurasi konflikteja intiaanien kanssa, jotka eivät suinkaan pitäneet siitä, että uudisasukkaat tunkeutuivat heidän mailleen. Siirtolaisia houkutteli myös Yhdysvaltain maine vapaamielisenä maana, jossa vallitsi esimerkiksi uskonnonvapaus ja mielipiteenvapaus. Euroopassa useat valtiot harjoittivat 1800-luvulla konservatiivista politiikkaa, jossa kansalaisten vapauksia rajoitettiin. Kun Atlantin takana oli maa, jossa periaatteessa jokaisella oli sekä mahdollisuus vaurastua omalla työllään, että ilmaista mielipiteitään vapaasti, lähti moni muuttomatkalle. Väliotsikko. Intiaanien kova kohtalo. Intiaanit olivat Yhdysvaltain alkuperäistä väestöä. He olivat joutuneet siirtymään vaiheittain leviävän eurooppalaisperäisen asutuksen tieltä länteen. Etenkin eurooppalaisten siirtolaisuuden alkuvaiheessa 1600- ja 1700-luvuilla intiaaneille vieraat taudit tappoivat heitä miljoonittain. Intiaanien ja siirtolaisten välit huononivat 1700-luvun loppupuolella siirtolaisten määrän kasvaessa. Elintilasta käytiin taisteluita, joissa Pohjois-Amerikan itäosien intiaanit kärsivät tappioita, ja lopulta vuonna 1830 säädettiin laki, jonka nojalla koko intiaaniväestö häädettiin Mississippijoen itäpuolelta. Siirtolaisten määrän kasvaessa paine Mississippijoen ylittämiseen kasvoi. Kun Yhdysvallat voitti sodan Meksikoa vastaan ja sai siltä alueelta kuten Texasin ja Kalifornian, ja kun Kaliforniasta vielä tehtiin kultalöytöjä, alkoi siirtolaisia virrata myös Pohjois-Amerikan länsiosiin. Intiaanit joutuivat jälleen siirtymään siirtolaisten edestä joko vapaaehtoisesti tai asevoimin pakotettuna. Tässä vaiheessa käytiin niin sanotut intiaanisodat, jotka tosiasiassa olivat sangen pienimuotoisia kahakoita intiaanien ja Yhdysvaltain armeijan välillä. Tunnetuin taisteluista on Little Big Hornin taistelu, jossa intiaanit onnistuivat tuhoamaan yhdysvaltalaisen ratsuväen osaston, mutta yleensä yhdysvaltalaiset olivat ylivoimaisia. Monet taisteluista olivat lähinnä verilöylyjä, joissa yhdysvaltalaiset teurastivat kokonaisten intiaanikylien koko väestön. Viimeisenä antautui intiaanipäällikkö Geronimo vuonna 1886. Tämän jälkeen käytännössä kaikki intiaanit oli suljettu reservaatteihin. Kansalaisoikeudet heille myönnettiin vasta vuonna 1924. Yhdysvallat kävi sotaa sekä Meksikoa että Espanjaa vastaan ja valtasi sotien seurauksena uusia alueita. Se myös osti alueita, kuten Louisianan Napoleonin Ranskalta ja Alaskan Venäjältä. Yhdysvallat kritisoi voimakkaasti Ranskaa ja Iso-Britanniaa siirtomaiden hankkimisesta ja huonosta kohtelusta. Kuitenkin 1800-luvun lopulla Yhdysvallat alisti Havaijin alkuperäisväestön ja sodan jälkeen valloitti Espanjalta Filippiinit, Guamin sekä Puerto Ricon ja käytännössä hallitsi Kuubaa. 1900-luvun alkaessa Yhdysvallat hallitsi koko nykyistä aluettaan ja oli merkittävä tekijä maailman taloudessa ja politiikassa. Yhdysvaltain sisällissota syttyy. Yhdysvallat teollistui nopeasti 1800-luvun alkupuolella. Yhdysvalloissa oltiin nopeammin valmiita omaksumaan uusia aatteita ja tapoja kuin Euroopassa. Niinpä Yhdysvalloissa oli paitsi paljon työpaikkoja, myös mahdollisuus työllistää itsensä ryhtymällä yrittäjäksi. Euroopassa vallitsevaa elinkeinoelämän säätelyä ei Yhdysvalloissa tunnettu.
Näin ollen Yhdysvaltain itärannikon pohjoisosien osavaltiot teollistuivat nopeasti. Ne valmistivat tuotteita, jotka menivät pääasiassa oman maan kulutukseen. Eteläiset osavaltiot taas keskittyivät rahakasvien viljelyyn. Tupakan, sokerin ja ennen kaikkea puuvillan viljely suurilla orjatyövoimaa käyttävillä maatiloilla eli plantaaseilla muodosti alueen talouden selkärangan. Rahakasveista suurin osa vietiin Euroopan teollisuuden käyttöön. Talouden kahtiajako näkyy myös politiikassa ja osaltaan vaikutti Yhdysvaltojen kahtiajakautumiseen. Varakkaat pohjoiset osavaltiot halusivat, että Yhdysvallat ryhtyisi perimään korkeampia tullimaksuja Euroopasta tuotavilta teollisuustuotteilta. Näin niiden omat tuotteet voitaisiin myydä eurooppalaisia halvemmalla hinnalla kuluttajille. Eteläiset osavaltiot vastustivat suunnitelmaa, koska ne pelkäsivät, että vastatoimena eurooppalaiset nostaisivat omia tullejaan, jolloin etelävaltioiden vienti kärsisi. Toinen kiistakysymys liittyi orjuuteen. Pohjoisvalloissa teollisuudessa käytettiin palkkatyövoimaa ja maatilat olivat pieniä, jolloin pohjoisessa ei tarvittu orjia. Sen sijaan etelävallat oli rakentanut taloutensa orjatyövoiman varaan. Jo itsenäisyysjulistusta allekirjoitettaessa oli keskusteltu orjuuskysymyksestä, mutta 1800-luvun puolivälissä kysymys nousi esiin uudessa mitassa. Etelävaltiot vetosivat sekä tulli- että orjuuskysymyksessä osavaltioiden itsemääräämisoikeuteen, kun taas pohjoisvaltiot katsoivat Yhdysvaltain keskushallinnon voivan määrätä osavaltioita näissä asioissa. Kun Yhdysvaltain presidentiksi valittiin tunnettu orjuuden vastustaja Abraham Lincoln, etelävaltiot ilmoittivat eroavansa Yhdysvalloista ja muodostivat uuden valtion, jota nimitettiin konfederaatioksi. Väliotsikko. Pitkä ja verinen sota päättää orjuuden. Alun perin lyhyeksi ennustettua sotaa käytiin vuosina 1861-1865. Siinä käytettiin uusia keksintöjä uudessa mitassa, kuten rautateitä, joiden kulku määräsi taistelupaikkojen sijainnin ja joiden kuljetuskapasiteetti määritti armeijoiden vahvuuden. Lennätintä, jonka avulla tietoja ja käskyjä voitiin lähettää ennennäkemättömällä nopeudella, ja teollisuutta, jonka tuotanto valjastettiin armeijoiden tarpeisiin. Tulevaisuutta ennakoiden myös aiempaa nopeammin ampuvat kiväärit ja konekiväärit sekä lapio- ja piikkilanka uudistivat taistelutapoja. Taisteluista tunnetuin käytiin Gettysburgissa ja sen katsotaan lopullisesti ratkaisseen sodan unionin hyväksi. Yksittäistä taistelua enemmän vaikutti kuitenkin merisaarto, jossa unionin laivasto esti konfederaation ulkomaankaupan. Edes ensimmäinen panssarilaivojen välillä käyty taistelu ei saanut merisaartoa murtumaan. Keväällä 1865 konfederaatio antautui ja eteläiset osavaltiot liitettiin takaisin Yhdysvaltoihin. Valtion jälleenrakennusta hidasti Lincolnin salamurha pian rauhanteon jälkeen. Orjuus lakkautettiin myös etelävalloissa, mutta mustan väestön asema ei noussut samalle tasolle valkoisen väestön kanssa. Pohjoisessa musta väestö ei tässä vaiheessa uhannut valkoista väestöä taloudellisesti, joten siihen ei juuri kiinnitetty huomiota. Sen sijaan etelässä vapautetut orjat kilpailivat työpaikoista ja toimeentulosta valkoisten kanssa, joten eteläisissä osavaltioissa säädettiin nopeasti lakeja, joilla mustien oikeuksia rajoitettiin voimakkaasti. Epätasa-arvon varmistamiseksi syntyi myös mustien terrorisointiin keskittyneitä järjestöjä, joista Ku Klux Klan oli kaikkein tunnetuin. Syntyi tilanne, jossa etelän värillinen väestö oli eristetty valkoisista, heidän taloudellisia mahdollisuuksia rajoitettiin, eikä heille ollut tarjolla kansalaisoikeuksia. Tilanne jatkui 1960-luvulle, jolloin rotuerottelulait määrättiin lakkautettaviksi. Luvun teksti päättyy. Kuva 1. Oheinen GIF esittää eurooppalaisperäisen väestön levittäytymisen ja valtiolliset muutokset Pohjois-Amerikassa 1700-luvun puolivälistä 2000-luvulle. Lähde, Wikipedia, tekijä, Esemono. Kuva 2. Kuvassa klassinen vankkurikaravaani kuvattuna vuosien 1861-65 välillä. Kuvan lähde, Kongressin kirjasto.
Kuva 3. Siirtolaisten elämä ei ollut helppoa. Kuvassa uudisasukkaiden maatila Nebraskassa vuonna 1886. Kuvan lähde, Kongressin kirjasto. Kuva 4. George Catlin oli yhdysvaltalainen maalari, joka kierteli intiaanien parissa ja tallensi heitä todellisissa asuissaan ja todellisissa ympäristöissään. Kuvassa Bloodhaven päällikkö Stu McOsux. Kuvan lähde, George Catlin ja Wikipedia. Kuva 5. Piirros Custerin viimeisestä taistelusta Little Big Hornissa. Custer yritti tuhota Little Big Horniin kokoontuneet intiaanit kylänsä, mutta nämä havaitsivat lähestyvän sotilasosaston ja tuhosivat sen. Custeria varoitettiin etukäteen, mutta hän ei suhtautunut intiaanien uhkaa vakavasti. Taistelusta tuli kuuluisa Yhdysvalloissa, koska armeija hävisi sen. Kuvan lähde, Kongressin kirjasto. Kuva 6. Apache-päällikkö Geronimosta, alunperin Goyalee, eli haukottelija, tuli kuuluisa. Vasemmanpuoleisessa kuvassa hänet on kuvattu 1887, eli vuotta antautumisensa jälkeen. Ihmiset ympäri Yhdysvaltoja halusivat nähdä Geronimon ja maksoivat hänen nimikirjoituksistaan ja muistoesineistään. Oikeanpuoleisessa kuvassa hänet on kuvattu vuonna 1905 auton kyydissä. Kuvien lähteet, vasemmanpuoleinen kuva, Wikipedia, Ben Wittig, oikeanpuoleinen kuva, Wikipedia. Kuva 7. Valokuva puuvilla pellolta vuodelta 1867. Suuret plantaasit tarvitsivat paljon työvoimaa, joka Etelävalloissa varmistettiin orjatalouden avulla. Kuvan lähde, Kongressin kirjaston kokoelmat. Kuva 8. Orjuuden vastustajien levittämä kuva orjien kärsimyksistä. Kuvan lähde, Kongressin kirjaston kokoelmat. Kuva 9. Yhdysvaltain sisällissodan aikaisia lippuja. Vasemmalla unionin valtiolippu, keskellä konfederaation valtiolippu, eli siis maan virallinen lippu, ja oikealla konfederaation sotalippu, eli armeijan käyttämä tunnus. Kuvien yhdistäminen, Jussi Kämäräinen. Kuvien lähteet, unionin lippu, Wikipedia, konfederaation lippu, Wikipedia, ja konfederaation sotalippu, Wikipedia. Kuva 10. Kartassa on kuvattu unionin kuuluneet osavaltiot sinisellä, joka oli unionin tunnusväri. Vaaleansiniset osavaltiot ovat unioniin kuuluvia osavaltioita, joissa pidettiin orjia. Punaisella on kuvattu konfederaation kuuluneet osavaltiot. Kartan lähde, Wikipedia, Julio Rice. Kuva 11. Kuvassa vasemmalla unionin jalkaväkisotilas ja oikealla konfederaation tykkimies. Periaatteessa unionin uniformu on tumman sininen, jonka vuoksi heitä kutsuttiin sinitakeiksi ja konfederaation uniformu oli harmaa. Kuitenkin sotilaat käyttivät myös paljon omia vaatteitaan, etenkin konfederaation puolella. Kuvien yhdistäminen, Jussi Kämäräinen. Unionin sotilas, Wikipedia. Konfederaation sotilas, Wikipedia. Kuva 12. Maalaus Gettysburgin taistelusta, joka käytiin 1.–3.7.1863. Vaikka sota vielä jatkuikin, tappio Gettysburgissa romahdutti Etelävaltojen toiveet sodan voittamisesta. Maalaus on hyvin idealistinen, unionin sotilaiden juostessa innoissaan päin tykkejä. Kuvan lähde, Kongressin kirjaston kokoelmat. Kuva 13. Tältä näyttää voitokas taistelukenttä. Kuvassa Gettysburgin taistelussa kaatuneita unionin sotilaita. Kuvan lähde, Kongressin kirjasto. Kuva 14. Kuva Ku Klux Klanin kokouksesta Chicagossa vuonna 1920. Kuvan klaanilaiset ovat pukeutuneet klassiseen klaaniasuun. Etenkin alkuaikana järjestön pukeutuminen ei ollut yhtä yhdenmukaista. Hupun tarkoitus on peittää kasvot, jottei salaseuran jäseniä tunnistettaisi. Valkoisella värillä on tarkoitus pelotella. Yön pimeydessä hahmoja voi luulla haamuiksi. Kuvan lähde, Wikipedia. Luku 14 päättyy.